Oikeanlainen harjoittelu on urheilijan kehittymisen kannalta tärkein tekijä, mutta ilman riittävää lepoa ja ravintoa tuo kehitys voi jäädä puolitiehen. Tänään sukelletaan ravinnon maailmaan ja selvitetään, kuinka energiansaanti vaikuttaa urheilijan suorituskykyyn ja hyvinvointiin ja miksi se on niin tärkeää. Riittävä ja laadukas ravinto tukee kehitystä, ja yksi sen tärkeimmistä seikoista on energiansaannin riittävyys. Säännöllisesti harjoittelevan urheilijan energian tarve on liikuntaa harrastamattomaan verrattuna noin 1,5-kertainen tai jopa suurempi. Käytännössä tämä tarkoittaa, että ruoan määrän tulisi myös kasvaa samassa suhteessa. Tutkimusten mukaan on kuitenkin yleistä, että urheilijoiden energiansaanti jää kulutusta vähäisemmäksi. Tästä ilmiöstä käytetään termiä suhteellinen energiavaje urheilussa, englanninkieliseltä nimeltään REDS, eli Relative Energy Deficiency in Sports. Käydäänpä asiaa läpi tarkemmin. Urheilijan energiansaanti koostuu päivittäin syödystä ruoasta ja siitä saaduista energiaravintoaineista. Energian kulutukseen vaikuttavat pääasiassa perusaineen vaihdunta ja fyysinen aktiivisuus. Perusaineen vaihdunta tarkoittaa kehon välttämättömien elintoimintojen ylläpitoon tarvittavaa energiaa, ja sen tarve määräytyy henkilön koon mukaan. Mitä kookkaampi henkilö, sitä suurempi on rasvattoman kudoksen osuus, mikä nostaa perusaineen vaihduntaa. Myös kasvu ja kehittyminen lisäävät perusaineen vaihduntaan tarvittavan energian määrää. Urheilijan päivittäinen fyysinen aktiivisuus vaikuttaa myös energian tarpeeseen. Mitä enemmän harjoitellaan, sitä enemmän energiaa kuluu, ja näin ollen myös syödyn ruoan määrää on lisättävä. On tärkeää, että energiansaanti on tasapainossa kulutuksen kanssa. No, mitä tapahtuu, jos energiansaanti kuitenkin jää riittämättömäksi? On normaalia, jos energiansaanti jää joinakin päivinä alle tarpeen. Vaikka vaikutukset eivät ole dramaattisia, ne viestivät urheilijalle, että keho ei saa riittävästi energiaa. Lyhytkestoisen liian vähäisen syömisen vaikutuksia ovat muun muassa huonompi jaksaminen ja nälkä. On myös selvää, että liian vähäisen syömisen seuraukset vaihtelevat urheilijoiden välillä. Jos vaje on kuitenkin jatkuvaa, jatkuen kuukausia ja vuosia, tai vaje on erityisen suuri, kasvaa ongelmien todennäköisyys. Energiavaje alkaa häiritsemään elimistön elinjärjestelmien normaalia toimintaa ja voi aiheuttaa monia erilaisia ongelmia. Naisilla kuukautisiin liittyvät häiriöt kuvastavat usein juuri liian vähäistä energiansaantia. Liian vähäinen energiansaanti vähentää muun muassa estrogeenin eritystä, ja aiemmin säännölliset kuukautiset voivat muuttua epäsäännöllisiksi tai jäädä kokonaan pois. Tällä on pidemmällä aikavälillä haitallisia vaikutuksia luustoon. Liian vähäinen energiansaanti voi paljastua siksi esimerkiksi toistuvien rasitusvammojen avulla. Hormonaaliset muutokset aiheuttavat lähes vastaavia ongelmia myös pojilla ja miehillä. Edellä mainittujen lisäksi jatkuva liian vähäinen energiansaanti voi aiheuttaa monia muita häiriöitä elimistön perustoimintoihin. Jatkuva liian vähäinen energiansaanti heikentää myös urheilijan suorituskykyä jo siksi, että palautuminen harjoittelusta hidastuu. Myös terveet harjoituspäivät vähenevät, koska alttius sairastumisille ja rasitusvammoille lisääntyy. Vaikutus on nähtävissä myös monissa muissa suorituskyvyn osatekijöissä. On tärkeää huomioida, että edellä mainitut ongelmat eivät ole erillisiä kokonaisuuksia, vaan ne liittyvät toisiinsa ja ne voivat joko edeltää urheilijan energiavajetta tai olla seurausta energiavajeesta. Energiansaanti voi jäädä liian vähäiseksi tahattomasti tai tarkoituksella. Tahattomassa toiminnassa oman kehon viestit, kuten nälkä, eivät välttämättä aina ohjaa riittävään syömiseen, vaikka urheilija itse voi kokea syövänsä riittävästi. Urheilijoilla voi olla myös tiedollisia ja taidollisia puutteita sopivasti energiaa sisältävän ruokavalion toteuttamisessa. Energiansaanti voi jäädä tahattomasti liian vähäiseksi usein silloin, jos harjoittelun määrä on runsasta tai sen määrä esimerkiksi leireillä kasvaa.
Energian saantia voidaan tarkoituksellisesti rajoittaa painonnousun ehkäisemiseksi tai laihtumistarkoituksessa. Aikuisilla huippu-urheilijoilla painon pudotuskilpailuja varten voi olla perusteltua. Syömishäiriössä taas kehonkuva tai suhde ruokaan on häiriintynyt, mikä johtaa syömisen ongelmiin. Oli syy mikä tahansa, riittämätön energiansaanti olisi hyvä tunnistaa ja mahdollisimman varhain. Tunnistaminen ei ole useinkaan helppoa. Urheilijana pysähdy miettimään, tunnistatko itselläsi liian vähäiseen energiansaantiin liittyviä oireita? Jaksatko treeneissä hyvin ja oletko kehittynyt, vai onko kehittyminen pysähtynyt ja haittaavatko jatkuvat vaivat ja vammat? Pyritkö kontrolloimaan syömistä lihomisen pelossa tai laihdutustarkoituksessa? Valmentajan ja huoltajan roolissa on tärkeää kohdata ja kuunnella urheilijaa. Miten hänellä menee? Voitte olla avainasemassa ongelmien tunnistamisessa, olette mukana urheilijan arjessa ja voitte havaita muutoksia, joita urheilija itse ei välttämättä huomaa. Tarjotkaa apua ja pyytäkää tarvittaessa lääketieteen, ravitsemuksen tai psyykkisen puolen asiantuntijan apua. Yhteistyö ja avoin kommunikaatio ovat avaimia hyvinvointiin ja kehitykseen.